Suomen kiinteistöliitto haluaa edistää taloyhtiöiden yhtiökokousten onnistumista. Se kannustaa ja opastaa osakkeenomistajia osallistumaan oman kotitalonsa yhtiökokoukseen sekä ohjaa hallituksia ja puheenjohtajia valmistelemaan ja toteuttamaan kokoukset mahdollisimman hyvin. Uudistuneen asunto-osakeyhtiölain myötä yhtiökokousten järjestämisen pelisääntöihin on tullut joukko muutoksia. Esimerkiksi yhtiökokouksen pitoaikaan on tullut muutoksia, yhtiökokouksen kutsuaikoja on muutettu ja myöskin on tullut muutama uusi asia, mikä pitää tuoda sitten yhtiökokouksen käsiteltäväksi, ja nämä asiathan on otettava sitten esityslistalle. Uuden lain mukaan yhtiökokous on pidettävä 6 kuukauden kuluessa tilikauden päättymisestä, ja tämä on nyt sitten pakottava määräys, eli tarkoittaa sitä, että yhtiön järjestyksessä ei voida määrätä sitten muusta määräajasta. Toki niin vanhoissa yhtiön järjestyksissä saattaa vielä olla sitten määräys, että yhtiökokous on pidettävä esimerkiksi maaliskuussa, mutta tällä määräyksellä ei sitten jatkossa ole merkitystä. Yhtiökokouskutsu on lähetettävä aikaisintaan 2 kuukautta ennen yhtiökokousta ja viimeistään 2 viikkoa ennen. Yhtiökokouksessa on aina käsiteltävä hallituksen selvitys yhtiön kunnossapitotarpeista lähimmän 5 vuoden aikana. Hallituksen on samalla annettava selvitys yhtiössä suoritetuista huomattavista kunnossapito- ja muutostöistä. Näiden asioiden on luonnollisesti oltava kokouksen esityslistalla. Osakkeen omistajien on myös saatava hyvissä ajoin tietoa siitä, minkälaisia päätöksiä yhtiön hallitus tulee ehdottamaan. Uuden lain mukaan niin hallituksen päätösehdotus käsiteltävistä asioista, yhtiökokouksen käsiteltävistä asioista on oltava osakkeenomistajien nähtävillä 2 viikkoa ennen yhtiökokousta. Muitakin muutoksia yhtiökokouskäytäntöön on tullut. Niistä kerromme tarkemmin yhtiökokouksen tärkeimpiä asioita käsittelevissä osuuksissa.